kasvava tilaisuus kenttähartauksineen, jonka jälkeen joukot siirtyvät ohimarssipaikalle tästä kentältä pois ja ohimarssissa järjestyksessä tulevat Hämeen panssaripataljoona, jääkäritykystä rykmentti, Helsingin ilmatorjuntarykmentti ja Parolan huoltopataljoona, jonka jälkeen kalusto ohimarssissa. Esittelemme panssariprikaatin kalustoa. Samaa kalustoa voitte käydä tutustumassa tuolla tapahtumatorin takana. Sieltä löytyy myöskin erilaisia koulutettavia kalustoja panssariprikaatille. Ja jääkäritykystä rykmentti, joka marssii tällä hetkellä tähän lippukentälle, tulee järjestyksessä panssarigranaatiheitin komppania, panssarihaupitsipatteri ja panssariviestikomppania. Jos pidemmän tuon, niin kyllä vaan näkee paremmin. Tiedätkö minkälainen? Ja kentälle on siis ryhmittynyt tällä hetkellä Hämeen panssaripataljoona. Suomen lipulta katsottuna vasemmalla, tai Suomen lippuun katseet heillä. Tuolla vasemmalla puolella järjestyksessä panssari-jääkärikomppania, panssaripioneerikomppania ja sotilaspoliisikomppania. Takasivustolle järjestyy tällä hetkellä jääkäritykistö rykmentti järjestyksessä panssarigranaatiheitin komppania, panssarihaupitsipatteri ja panssariviestikomppania. Ja nyt meille kentälle saapuu Helsingin ilmatorjuntarykmentti ja järjestyksessä panssarin ilmatorjuntapatteri ja toinen ohjusilmatorjuntapatteri. Panssariprikaati siis striimaa myöskin tämän tapahtuman, eli jos haluatte katsella vaikka jälkikäteen, niin kannattaa katsoa. YouTube-kanavalta löytyy. Ja tämä osoite löytyy ainakin Panssariprikaatin sivuilta, Puolustusvoimien Panssariprikaatin alta ja sieltä tämän päivän palatilaisuuksista. Ja siellä kokonaisuutena on sotilasvakuutus ja sitten tämä palatilaisuus. Kesällähän meillä vanhat on meidän maakuntatalo myöskin pieni mainos siitä, eli me olemme Riihimäellä elokuussa sitten seuraavan torjunnan kanssa ja myöskin tällä Parolan Panssariprikaatin lippukentällä myöskin. Lisäksi tuo tapahtumatori palvelee teitä aina siihen asti, kun kenttä niin sanotusti tyhjenee ja varusmiehet tulevat tuolta aloittaa sitten niin, jotka ovat valan vannoneet ja vakuutuksen vannoneet, tulevat tänne kentälle ja pääsevät lomille. Ja kun lomille lähtö on tapahtunut tästä kentältä, niin sen jälkeen puramme tuon kalustonäyttelyn ja sotilaskopia Leijona Cateringin työntekijät, mutta siinä sitten oikein hyvää aikaa tutustua myöskin siihen meidän kalustonäyttelyyn.
Ja nyt lippukentälle saapuu Parolan huoltopataljoona, joka ryhmittyy sitten oikealle sivustalle katseet Suomen lippua kohti. Järjestyksessä toinen panssarihuoltokomppania, autokomppania ja puolustustoimien varusmiessoittokunta. Ja arvoisa yleisö, tällä puolella pyydän edelleenkin teitä peruuttamaan, että joukot eivät mahdu. Teidän on pakko mennä vielä taaksepäin. Ihan rohkeasti käytetään vaan kasvot sinne tapahtumatorille päin ja useampi askel taaksepäin ja meidän pitää saada joukot mahtumaan tähän kentälle. Kiitos. Vielä pitää mennä useampi askel. Kiitos. Joukkueen pitää tahtoa myös kääntymään sinne. Eli Parolan huoltopataljoona väki saapuu tällä hetkellä. Ja toinen panssarihuoltokomppania, keskellä autokomppania ja puolustusvoimien varusmiessoittokunta.
suoraan joku meitä eessä. Toisen lipun nyt kukaan näkyy. Ojennus. Joukkueen komentaja, tarkistakaa vielä ojennus. Mä näen, että se patalia kello. Ui, kiitos samassa. Katsotaan. Päivi. Lepo. Loppuu tähän viiniin. Tai loppuu tähän viiniin varmaan. Ne jatkuu tänne oikealle. Ei oo. En tiedä. Mikä on stop-merkki tuolta päin? Eikö se ole joku lippu? Niin on joo. Se on varmaan se. Se on varmaan se. Se on todennäköisesti aika lähellä tätä viiriä. Mä veikkaan, että se on ykkösjoukkue. Siis se on, mutta siis on todennäköisesti se on jo aika pitkälle on tutuusarvo. Veikkaan, että se on aika lähellä tuo viiriä. Tuolla pitkä kameralla. Niin. Kuinka pitkä? Tästä. Siihen. Palo-numero Panssariprikaatin saapumisen 1/25 sotilasvalajan vakuutuksenantotilaisuuteen. Olen Panssariprikaatin esikuntapäällikkö Eversti Kainavonen ja johdan tämän tilaisuuden. Tuossa aikaisemmin jo kello 12 suoritettiin tuo sotilasvakuutuksen antaminen. Sotilasvalan tilaisuus etenee seuraavasti. 12.57 tuli vastaan Panssariprikaatin lipun, joka saapuu tuolta suunnasta. Tasakello 13 ilmoitan joukot Panssariprikaatin komentajalle, joka edelleen saapuu myöskin samasta suunnasta. Komentaja suorittaa katselmuksen, jonka jälkeen kenttähartaus. Tämän jälkeen suoritetaan varsinainen sotilasvalaosuus,
jonka päätteeksi valalaulu. Tämän jälkeen komentajan tervehdyssanat ja nimittäminen palvelusarvoon, jonka jälkeen vielä Panssarprikaatin kunniamarssi eli Parolan marssi. Tämän jälkeen joukot alkavat valmistautua ohimarssiin, eli siirtyvät tästä lippukentältä pois tuohon suuntaan, eli siirtyvät tuonne ohimarssin lähtöpaikalle. Samanaikaisesti tässä lippukentällä esiintyy myöskin Leijonan rumpuryhmä. Pienen hetken. Olkaa hyvä, ohimarssi suoritetaan tuossa selkäni takana olevalla pyhällä tiellä, lähtien tuosta suunnasta edeten tuohon suuntaan. Ensin jalan liikkuvat osastot ja sen jälkeen moottoroitu osasto. Varusmiesosastot marssivat suoraan tuonne kasarmialueelle omiin yksiköihinsä valmistautumaan valvomalle lähtöön. Teillä yleisöllä on vielä ohimarssinkin jälkeen mahdollisuus hyödyntää Leijona Cateringin ja sotilaskodin palveluita sekä tutustua prikaatin koulutuskalustoon tuolla kentän tuossa päässä. Oikein hienoa juhlapäivää kaikille. Huomio, katso oikeaan. Päin! Päin! Puolet! Vie! Lepo! Eteen! Vie! Huomio, katso oikeaan. Vai!
Hyvää päivää, sotilaat! Katso eteen! Päin! Olalle! Vie! Jalalle! Vie! Lepo! Lakki! Päästä! Lepo! Taivaan Isän siunausta ja hyvää valapäivää. Elämän varrella on jokainen meistä varmaan tullut luvanneeksi jotain. On annettu arkisia lupauksia erilaisten askareiden hoitamisesta tai jonkin työn loppuun saattamisesta. Sitten elämän isoissa käännekohdissa on luvattu jotain suurempaa, sitoutumista vaativaa ja kauaskantoisempaa. Lupaus toiselle ihmiselle, lupaus itselle tai lupaus jollekulle itseä suuremman. Lupaus on jotain ääneen sanottua ja vakuutettua. Ja nämä lupaukset ovat tärkeitä. Niissä mitataan luottamus. Luottamus, joka on pohjimmiltaan kaiken yhdessä elämisen, ystävyyden, ihmissuhteiden, perheiden, yhteisöjen ja myös yhteiskuntien perusta. Tänään tällä kentällä annettava lupaus, sotilasvala, kuuluu lupauksiin suurista asioista. Siinä luvataan olla rehellinen ja luotettava kansalainen sekä luvataan täyttää oma paikka joukossa. Ehkä tiivistetysti siinä luvataan ottaa vastuuta sekä omasta elämästä, mutta myös maamme yhteisestä hyvästä ja turvallisuudesta. Sotilasvala on lupaus itselle, lupaus siitä, että olen valmiina, jos tarvitaan. Sotilasvala on myös lupaus toisille ihmisille, lupaus lähimmäisille, joita haluaa suojella. Se on lupaus isänmaalle, että olen valmis suojelemaan niitä ydinarvoja, joiden varaan maamme rakentaa. Sotilasvala on myös lupaus, joka annetaan yhdessä, joukkona. Vaikka jokainen antaa lupauksensa itse, emme ole tämän lupauksen kanssa yksin, vaan saamme luottaa toistemme tukeen, silloinkin, jos joudumme lupauksia lunastamaan kovassakin paikassa. Hyvät nuorten sotilaiden vanhemmat ja läheiset, tänään varmaankin sydämessä jotakin liikahtaa hyvällä ja ehkä haikeallakin tavalla.
Tänään saatte olla ylpeitä katsoessanne ryhdikkäästi muodossa seisovaa sotilasjoukkoa. Tänään sotilasvalansa vannovat nuoret miehet ja naiset lupaavat olla luottamuksen arvoisia, täyttää paikkansa ja tehtävänsä. Ja isänmaa luottaa heihin. Sotilasvalan lupaukset annetaan myös Jumalan edessä. Ja Jumala ei jätä meitä lupauksemme kanssa yksin, vaan saamme luottaa siihen, että hän johdattaa ja antaa voimia. Oman lupauksemme kanssa voimme luottaa siihen, että Jumalan lupaukset anteeksi annosta ja loppumattomasta rakkaudesta kantavat meitä kaikkia halki elämään. Hän on luvannut kulkea vierellä niin elämän pienissä kuin suurissa hetkissä, myös tänään täällä. Isojen lupausten edessä saamme myös luottaa siihen, ettei kansamme ja maamme kohtalo ole pelkästään meidän ihmisten käsissä, vaan myös kaikki valtiaan Jumalan suojaamassa käsissä. Psalmissa 105 sanotaan, turvautukaa Herraan ja hänen voimaansa, etsikää aina hänen kasvojaan. Muistakaa aina hänen ihmetyönsä, hänen tunnustekonsa ja hänen tuomionsa. Hän on Herra, meidän Jumalamme. Hänen valtansa ulottuu yli koko maan piiri. Hän muistaa aina liittonsa, tuhansille sukupolville antamansa lupauksen. Rukoilkaa. Kaikki valtias Jumala, kiitos siitä, että olet uskollinen ja antamasi lupaus on luja. Varjele rauhalla maatamme ja anna suojasi kaikille sen eteen työtä tekeville. Luo keskellemme yhteenkuuluvuuden tunnetta ja auta meitä olemaan luottamuksen arvoisia sekä luottamaan toisiimme ja luottamaan myös sinun johdatukseesi. Siunaa meitä kaikkia, sinä kaikkivaltias ja armollinen Jumala. Aamen. Seuraavaksi laulamme Isänmaan virrestä 577 ensimmäisen säkeensä. Lakki päähän. Lepo. Liput esiin. Lakki päästä. Valantekokaava
muodostuu 3 osiosta. Ensimmäisessä osiossa toistatte sanelun mukaisesti. Minä-sanan jälkeen sanotte oman etu- ja sukunimenne. Toisessa osiossa vain kuuntelette. Ja 3. osiossa jälleen toistatte sanelun mukaisesti. Valatteko asento? Ottakaa. Seuraavan toistatte. Minä. Lupaan ja vakuutan. Kaikkivaltiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä. Olevani Suomen valtakunnan luotettava ja uskollinen kansalainen. Tahdon palvella maatani rehellisesti sekä parhaan kykyni mukaan. Etsiä ja edistää sen hyötyä ja parasta. Seuraavan kuuntelette. Minä tahdon kaikkialla ja kaikissa tilanteissa rauhan ja sodan aikana puolustaa isänmaani koskemattomuutta, sen laillista valtiojärjestystä sekä valtakunnan laillista esivaltaa. Jos havaitsen tai saan tietää jotakin olevan tekeillä laillisen esivallan kuvistamiseksi tai maan valtiojärjestyksen kumoamiseksi, tahdon sen viipymättä viranomaisille ilmoittaa. Joukkoa, johon kuulun, sekä paikkaani siinä en jätä missään tilanteessa, vaan niin kauan kuin minusta voimia on, suoritan saamani tehtävän loppuun. Lupaan käyttäytyä kunnollisesti ja ryhdikkäästi, totella esimiehiäni, noudattaa lakeja ja asetuksia sekä säilyttää minulle uskotut palvelussalaisuudet. Tahdon olla suora ja auttavainen myös palvelustovereitani kohtaan. Milloinkaan en sukulaisuuden, ystävyyden, kateuden, vihan tai pelon vuoksi, enkä myöskään lahjojen tai muun syyn tähden toimi vastoin palvelusvelvollisuutta. Jos minut asetetaan esimiesasemaan, tahdon olla alaiseni kohtaan oikeudenmukainen, pitää huolta heidän hyvinvoinnistaan, hankkia tietoa heidän toiveistaan, olla heidän neuvonantajanaan ja ohjaajanaan sekä omasta puolestani pyrkiä olemaan heille hyvänä ja kannustavana esimerkkinä. Seuraavan toistatte. Kaiken tämän minä tahdon. Kunniani ja oman tuntoni mukaan täyttää. Laskekaa kätenne alas. Lepo. Lakki. Päähän. Lepo. Oh,
Kunnioitetut sotiemme veteraanit, arvoisat läsnäolijat, panssariprikaatin alokkaan. Puolustuksemme tärkein voimavara on kansalaistemme korkea maanpuolustustahto. Sukupolvi toisensa jälkeen on koulutettu suorituskykyistä reserviä, jolla puolustuksemme uskottavuus varmistetaan. Asevelvollisuuteen pohjautuva suomalaisten hyväksymä ja tukema puolustusjärjestelmämme on uskottava ja suorituskykyinen kokonaisuus, jota kuuluminen osaksi NATO-liittokuntaa edelleen vahvistaa. On hienoa nähdä talviselle kentälle ryhmittynyt ryhdikäs sotilasjoukko. Uuden saapumiserän palvelus on edennyt hienosti. Niin kasarmilla kuin maastossa on opittu taistelijan perustaidot. Etenkin on ollut ilo nähdä nuorten sotilaiden oikeat ja varmat asekäsittelyn perustaidot. Kiitos henkilökunnalle ja varusmiesjohtajille hyvin tehdystä työstä. Teidän osaaminen ja asenteenne varmistaa sen, että panssariprikaati kykenee tuottamaan käsketyt sodanajan joukot laadukkaasti. Kiitos myös varusmiesten ja naisten läheisille, että olette tukeneet nuortanne palveluksessa. Ei ole aivan helppoa tulla siviilielämästä suorittamaan palvelusta, jossa yhteinen etu menee yksilön edun edelle. Ja jossa myös majoituskin jaetaan usein yli 10 henkilön kanssa. Alokkaat, voitte olla tänään todella tyytyväisiä. Koulutuksen ensimmäinen välietappi on saavutettu hyvin. Olette samalla oppineet tuntemaan palvelustoverinne ja varmasti huomanneet, että yhdessä tekemällä syntyy hyvää tulosta ja haasteetkin kestetään paremmin. Työmme jatkuu ja vahvaa asennetta tarvitaan myös jatkopalvelukseen, joka varmasti tulee olemaan haastavaa, mutta samalla antoisaa ja mielenkiintoista läpi teidän koko palvelusajan. Sotilasvalan antaminen on jo 400 vuotta vanha suomalainen sotilasperinne. Perinne alkoi Kustaa II Adolfin aikana 1600-luvulla, jolloin käskettiin, että perustetut uudet joukot tuli aina koota kentälle komentajan ja lipun eteen vannomaan vala. Ensimmäisen itsenäisen Suomen sotilasvalan vannoivat jääkärit Liipaussa keväällä 1918, juuri ennen paluumatkaa Suomeen. Noista päivistä perinne on jatkunut katkeamattomasti. Sotilasvala annetaan Suomelle, mutta ennen kaikkea lupaus annetaan itselle. Pohjimmiltaan kyse on perimmäisistä arvoista, kodin, rakkaimpien ja itsenäisyyden puolustamisesta. Tämä sotilasvalan antamisen hetki liittää teidät pitkään ketjuun suomalaisia miehiä ja naisia, jotka jo sukupolvia ennen teitä ovat antaneet saman lupauksen ja sen myös pitäneet. Sotiemme veteraanit pitivät sotilasvalansa lupauksen päättäväisesti. Alokkaat, olette tänään saaneet oikeuden kantaa maastopuussanne kolminuolitunnusta.
Tunnusta kannettiin ensimmäisen kerran yli 80 vuotta sitten, vuonna 1942, jolloin se hyväksyttiin samana vuonna perustetun panssaridivisionan sotilaiden yhteiseksi tunnukseksi. Sodanaikaisen komentajan mukaan merkin nuolia kutsutaan Laatuksen nuoliksi. Kyseessä on arvokas ja ainutlaatuinen tunnus. Sitä kantaessanne olkaa toimissanne samaa tunnusta kantaneiden veteraaniamme perinteiden arvoista. Panssariprikaati, asento! Alokkaat, nimitän teidät sotamiehiksi koulutushaaranne mukaisiin tehtäviin. Onnittelen teitä nimityksenne johdosta. Liput paikoilleen. Valmistautukaa ohimarssiin. Ilmatorjuntarykmentistä ensimmäistä ohjusilmatorjuntapatterista. Hämeen panssaripataljoona, komentaja everstiliutentti Mika Metsä. Hämeen panssaripataljonan lippu. Alun perin jääkäripataljoonan 4. lippu. Lipun on suunnitellut puolustusministeriön lippuasioiden asiantuntija professori Karol Lindberg. Kenraalimajuri Eidissin lahjoittava lippu pyhittiin käyttöön 16.9.1938. Lipun pohjaväri on jääkärin vihreä, reuluksinen Karjalan väri musta ja punainen. Keskellä olevat nuolet kuvaavat jääkärien iskuvoimaa ja nopeutta, tangon päässä vapauden risti ja 4. luokan nauha. Lippujoukkojen katseeteen! Hämeen jääkäripataljonan lippu. Panssari-jääkärin komppanion Viiri. Viiri on suunniteltu MJP:ssä kilpailujen perusteella. Entinen MJP:n ensimmäinen komppania 1969 on korotettu Viiri. Jääkäripataljonan 4. ensimmäinen komppania sai välirauhan aikana kutsuman nimen Penkikomppania ja siksi sen väri kuvaa jääkäripataljonan 4. ensimmäisen komppanian Ruotsin vallanaikaisten rykmenttien penkikompanioiden lippujen valkea. Minkä lisäksi siinä on tunnuksena jääkäripataljonan 27 joukkoyksikkötunnus. Panssaripioneerikomppanian lippu. Lipun on suunnitellut taiteilija J. von Lummers. Alun perin panssaripioneerikomppanian lippu. Lippu hytti käyttöön vuonna 1969. Lipun musta pohjaväri on pioneerijoukkojen kansainvälinen tunnus. Keskuskuvien hammasrata symbolisoi teknisyyttä ja eteenpäin menoa. Räjähdysliekki taistelukentän toimintaa ja iskevyttä. Kypärä kuvaa yksikön kuulumista panssarijoukkoon. Sotilaspoliisikomppanian Viiri on suunniteltu Hämeen jääkäripataljoonassa
Kilpailujen perusteella entinen MJP toisen komppanion 1969 käytöön otettu piiri. Piirin värit ovat jääkärien kelta-vihreä. Jääkäripataljoona 4 taisteli jatkosodan panssaridivisionan joukko-osastona ja siksi piirin tunnuksena on panssaridivisionan 3 keihäänpää. Jääkäritykistö rykmentti. Komentaja Eversti Luutertti. Terkko Hanna. Lippu tasavallan presidentti luovutti lipun vuonna 1958 silloiselle jääkäripatteriston komentajalle. Lipun väreinä ovat perinteisen tykistön värit punainen ja musta. Lipun keskuskuvion aiheena on vapaussodan aikaisen Pietarsaaren kaupungin vaapunassa. Vapaussodan aikainen jääkäritykistö perustettiin Pietarsaaressa. Lipun keskuskuvion molemmilla puolilla on liekehtivä pommi, jotka symbolisoivat jääkäripataljoona 27 perustetun haupitsinjauksen tahtokyttyä. Samalla nämä pommit ovat tykistön tunnuskuvioita. Lipun talonpuoleisessa yläkulmassa olevan jääkärimerkin aihe viittaa rykmentin vaalittavaksi määrättyihin jääkäriperinteisiin. Jääkäritykistön rykmentti on ainoana tykistöjoukkona saanut kunnian kantaa lipussaan tätä jääkäripataljoona 27 merkkiä. Panssarigranaatiheitin komppani. Yksikköpiiri väreinä ovat jääkärin vihreä ja panssarin musta. Piirin vihreässä yläosassa olevan haarniskan silmikkokypärä löytyy erillisen granaatiheitin komppanian lipusta. Panssarihaupitsapatteri yksikön piiri vuodelta 2000 väreinä ovat tykistön punainen ja panssarin musta. Piirin tunnuksena on liekehtivän tykin kuula ja saatteena haarniskoidut käsivarret, jotka kuvaavat yhteistoimintaa panssarijoukkojen kanssa. Panssariviestikomppania yksikön lipu vuodelta 1958 väreinä ovat viestin, värit, violetti ja keltainen. Lipun violetti pohja sekä keltainen viestin erikoistunnus liittää lippua kantavan yksikön viestialaisella. Lipun yläkulmaan sijoitettu silmikkokypärä oikeuttaa puhuvaan panssarijoukon viestinnässä. Helsingin ilmatorjuntarykmentti johtajana on Eversti Luutertti, Henri Ruotsalainen. Panssari ilmatorjuntapatteri. Kolmannessa porukassa. Luulisi. Ja
toisena Helsingin ilmatorjunta Rykmentin joukkona. Toinen ohjusilmatorjunta Patti. Parolan huoltopataljoona. Komentaja eversti-intentti Petri Rainio. Parolan pataljoonan joukkoyksikkö Lipula on suunnitellut 4. erillisen autokomppanian lipun pohjalta Antti Kuusisto ja Hannu Virta. Sen on viimeistellyt Sotamuseon heraldikko Liisa Kontio. Lipun heraldinen selitys kuuluu: sinisessä lippukentässä siirretty auton pyörä, autojoukkojen erikoismerkki. Talonpuoleisessa yläkulmassa sävelevä kohtivaksena leipä, joka pitää vasenta etukäpälää kuulan päällä köytäisi. Toinen panssarihuoltokomppi. Lippu pohjautuu Parolan huoltopataljonan panssarihuoltokomppanian lippuun. Lipun sininen väri kuvaa yksikön antavaa yleishuoltokoulutusta koko maan. Lippu on määritelty seuraavasti. Tummansinisessä lipun kankaassa on keskellä panssarijoukkojen aarestoiset nyrkit, joiden päällä huollon erikoismerkki. Ratkaisun avaat 3 kullankorkeassa. Nykyisin käytössä oleva lippu on järjestyksessä ensimmäinen. Sille ei ole järjestetty naulaistilaisuutta, mutta se on otettu käyttöön 1.1.2017. Autokomppania. Tasavallan presidentti vahvisti lipun 27.11.1956. Lipun lahjoitti yksikölle Suomen Hannu-tehdas osakeyhtiö 25.1.1958. Lippu naulattiin Hämeenlinnassa 12.5.1958. Tasavallan presidentti luovutti silloiselle yksikön päällikölle kapteeni M. Vannilalle puolustustoimien 40-vuotisparaatissa Senaatin torilla 4.6.1958. Lipun on suunnitellut taiteilija Puu Heinonen ja sen on valmistettu Suomen käsityötä ystävät. Lippu on määritelty seuraavasti. Kokotin sinisessä lippukankaassa on keskellä autojoukkojen erikoismerkkiä talonpuoleisessa yläkulmassa ritarrihaadessa molemmat kullankorkeissa. Puolustusvoimien varusmiessoittokunnan yksikköviiru. Puolustusvoimien varusmiessoittokunnan yksikköviirujen pohjaväritykseltään sotilasmusiikki. Sininen lippu vastaa suomalaista sotilasmusiikkia. Nykyiset perinteet ovat lähtöisin vuodesta 1918, jolloin sotilassoitto-opisto Forsvoima perustettiin. Viirin keskellä on miekka ja liivi. Tunnus on myös sotilasmusiikin tunnus. Lisäksi viirin vasemmassa yläkulmassa on panssarikopatin joukko-osasto tunnus. Ja marssivien joukkojen perässä tulee moottorisoitu Elias. Panssaripataljoona kalustoa ja kärjessä Leopard 2A4 taistelupanssarivaunu.
Leopard 2A4 ja taistelupanssarivaunu on panssarivaunukomppanian kalusto. Leopardin perässä hänen panssaripataljoonan kalustosta tulee BMP 2 Bonatti ja se on sitten taas panssarijääkärikomppanian